lipödeeman tunnistaminen, hoito ja elämänlaadun parantaminen. Keskeiset näkökulmat sairauden ymmärtämiseen ja hallintaan. Tässä esityksessä käymme läpi lipödeeman määritelmää ja tunnusmerkkejä, lipödeeman syitä ja syntymekanismeja, diagnosointia ja erotusdiagnostiikkaa, lipödeeman hoitomenetelmää ja lipödeeman vaikutusta elämänlaatuun ja psykososiaalinen tuki. Mikä on lipödeema ja miten se eroaa muista rasvakertymistä? Tyypillisimmät oireet ja esiintymisalueet kehossa, sairauden yleisyys sekä riskiryhmät. Lipödeema on krooninen rasvan kertymiseen liittyvä sairaus, joka eroaa tavallisesta lihavuudesta ja lymfaödeemasta muun muassa rasvakudoksen epätasaisella jakautumisella ja kivuliailla, helposti mustelmille alttiilla alueilla. Lipödeemaan liittyy myös nesteen kertymistä ihonalaiskudokseen, mutta sen perusongelma on rasvakerroksen häiriintynyt kasvu ja krooninen tulehdus, mikä tekee siitä erillisen sairauden. Tyypillisesti lipödeema esiintyy alaraajoissa ja käsivarsissa, mutta ei esimerkiksi kasvoissa tai kämmenselässä tai jalkaterässä, toisin kuin tavallinen ylipaino. Lipödeeman tyypillisiä oireita ovat epäsymmetrinen rasvakertymä, kipuherkkyys, helposti syntyvät mustelmat, turvotus sekä ihooireet. Myös kapillaarimuutoksia on lipödeemassa. Useimmiten sairaus alkaa alaraajoista tai käsivarsista. Erityisesti reidet ja sääriluun alueella voi ulottua myös käsivarsiin. Oireet pahenevat usein hormonimuutosten, kuten kuukautiskierron, raskauden tai vaihdevuosien yhteydessä. Lipödeemaa arvioidaan esiintyvän jopa 11% naisista, vaikka se on edelleen alidiagnosoitu. Sairaus ilmenee lähes yksinomaan naisilla, mutta ei ole poissuljettua, että sitä sairastaisivat myös miehet. Lipödeeman uskotaan liittyvän estrogeenitasojen muutoksiin. Perinnöllisyys ja hormonaaliset tekijät, tulehdus ja muut mahdolliset mekanismit, eroavaisuudet lihavuuden ja lymfaödeeman kanssa.
Lipödeeman taustalla on todettu matala-asteinen krooninen tulehdus, joka altistaa kudosvaurioille sekä turvotukselle. Tulehdusreaktio vaikuttaa imusuoniston toimintaan, heikentäen nestekiertojärjestelmää. Lipödeemassa rasva kertyy epätasaisesti ja aiheuttaa kipua, mikä erottaa sen perinteisestä ylipainosta. Rasvaa voi kertyä esimerkiksi vain alaraajoihin, mutta lantion tai vatsan alue voi pysyä hoikkana. Rasvan kertymisalueet ovat yksilöllisiä. Lymfaödeemassa turvotusta aiheuttaa imusuoniston toiminnan heikkeneminen. Soluvälitilaan pääsee nestettä, eikä se pääse imeytymään takaisin kapillaareihin. Perinteinen ylipaino näkyy tasaisena rasvan kertymänä kehossa ilman kipuilua. Oikean diagnoosin tekeminen on tärkeää hoidon onnistumiseksi. Perinteinen rasvakudos, lipödeema ja lymfaödeema ovat eri asioita. Potilaan haastattelu ja kliiniset tutkimukset, kuvantaminen, laboratoriokokeet sekä miten suljemme pois muut samankaltaiset sairaudet. Diagnosointi perustuu laajaan potilashistoriaan, jossa selvitetään oireiden alkamisajankohtaa, turvotuksen luonnetta sekä kipuoireita. Kliinisissä tutkimuksissa arvioidaan kehon alueiden kosketusarkuutta, liikkuvuutta sekä ihon kuntoa. Erityistä huomiota kiinnitetään siihen, missä rasvakertymää esiintyy, sekä mustelma-alttiuteen. Näin saadaan kattavaa kuvaa sairauden asteesta ja vaikutuksista potilaan päivittäiseen elämään. Kuvantamismenetelmällä, kuten ultraäänellä, voimme erottaa lipödeeman lymfaödeemasta sekä muista pehmytkudosmuutoksista. Verikokeista voimme nähdä hiljaisen inflammaation, mutta emme voi diagnosoida sillä lipödeemaa. Tätä kehitetään ja toivottavasti tulevaisuudessa sen merkitys diagnostiikassa on ilmeinen. Kudostutkimus on olennainen osa lipödeeman diagnosointia. Erotusdiagnostiikassa suljetaan pois muun muassa lymfaödeema, perifeerinen turvotus sekä muut sairaudet. Kudoksen manuaalinen tutkiminen on tärkeää. Se antaa meille paljon tietoa lipödeeman asteista sekä mahdollisista kudosmuutoksista.
kivun hallinta ja konservatiiviset hoidot, liikunta sekä kompressiohoito. Lipödeeman hoito alkaa usein konservatiivisilla menetelmillä. Yritämme hillitä tulehdusta. Käytämme kompressiotuotteita sekä kudosterapiaa. Hoitoon liittyy vahvasti myös ravitsemus sekä lipödeemaa tukeva liikunta. Kompression merkitys lipödeeman hoidossa on ilmeinen. Kompressiohoito kuuluu päivittäiseen lipödeeman hoitoon. Säännöllinen liikunta ja lihasharjoitteet tukevat imusuoniston toimintaa lipödeeman hoidossa. Lihaspumpputoiminta ja kompressio yhdessä ovat suositeltua ja tärkeää. Kompression käyttö auttaa nesteiden paluuta ja voi täten vähentää kipua lipödeemapotilailla merkittävästi. Nivelystävällinen vesiliikunta parantaa verenkiertoa ja antaa luontaisen kompression. Tämä on erittäin hyvä liikuntamuoto lipödeemaa sairastaville. Sairauden vaikutus arkeen ja toimintakykyyn. Mielenterveys ja emotionaalinen hyvinvointi, tukiverkostot ja vertaistuki. Lipödeema heikentää merkittävästi potilaan toimintakykyä, aiheuttaen kipua, raskaiden raajojen tunnetta sekä liikunnan vaikeutumista. Nämä voivat rajoittaa työkykyä sekä sosiaalista toimintaa, mikä heijastuu negatiivisesti elämänlaatuun. Sairaus on krooninen ja usein etenevä, ellei sen hoitoa aloiteta. Se korostaa tarvetta pitkäaikaiselle tuelle ja kuntoutukselle. Oikea hoito voi vähentää oireita ja parantaa toimintakykyä merkittävästi. Lipödeeman krooninen luonne ja näkyvät oireet voivat aiheuttaa ahdistusta, masennusta sekä itsetunto-ongelmia. Potilaista suuri osa kokee sosiaalista leimautumista ja ymmärtämättömyyttä. Psykososiaalinen tuki, yhteisöllisyys sekä vertaistuki tukevat mielenterveyttä ja auttavat käsittelemään sairauden aiheuttamaa stressiä. Useat tutkimukset korostavat emotionaalisen hyvinvoinnin huomioimista hoidon osana. Vertaistukiryhmät ja tukiverkostot ovat keskeisiä lipödeemapotilaiden sosiaalisen hyvinvoinnin ylläpidossa.
Ne tarjoavat kokemusten vaihtoa, neuvoja sekä emotionaalista tukea, mikä vähentää sairauden aiheuttamaa eristyneisyyttä. Myös ammatillinen yhteisö muodostaa kokonaisvaltaisen tukiverkoston. Yhteisöllisyys parantaa elämänlaatua ja motivoi jatkuvan hoidon sitoutumiseen. Lipödeeman varhainen tunnistaminen on tärkeää oikean hoidon aloittamiseksi sekä oireiden hillitsemiseksi. Kattava tuki ja hoito parantavat lipödeemapotilaiden elämänlaatua ja toimintakykyä arjessa. Ymmärtämällä lipödeeman erityispiirteet ja tarjoamalla kattavaa hoitoa ja tukea voimme merkittävästi parantaa potilaiden hyvinvointia.